Tervetuloa KPV-klubille otteluennakkoon, missä puidaan tulevan sunnuntain kauden kotiavausta, kun AC Kajani saapuu palloveikkojen vieraaksi. Paikalla meillä on tänään KPV-valmennuksesta Jarmo Korhonen sekä pelaajista edustaa Kalle Multanen. Tervetuloa. Kiitoksia. Ja aloitetaan valmentajasta. Teillä vahva esitys viime lauantai Rantaderbyssä Jaroa vastaan ja vieraspisteet Kokkolan 3-1 tuloksella. Mikä fiilis ei valmentajalta joukkueen esityksestä? No onhan se selvä asia, että onhan se hieno tunne tietenkin vieraissa Rantaderby voittaa, mutta niin kuin sanoin jo heti sen pelin jälkeen, että tämä on niin kuin alkukierroksia pelata, että se oli vähän niin kuin semmoinen poikkeuksellinen paikallispeli, että kumpikin pikkasen vielä niin kuin vaiheessa niin lähestymistapa siihen peliin on varmasti erilainen, jos olisi pelattu esimerkiksi kuukauden päästä, mutta joka tapauksessa 3 pistettä sieltä mukaan ja pisteiden lisäksi tietenkin siihen erittäin tyytyväinen, että me saatiin Henri Myntille ja Ogrenin Kimille 90 siinä. Että se on niin kuin meidän jatkon kannalta tärkeää, että meillä on mahdollisimman monta pelaajaa, joilla on hyvä pelituntuma. Se oli niin kuin vähintään yhtä arvokasta kuin ne 3 pistettä. Kyllä, ja tosiaan teille tuli ennen ottelua pieni kokoonpanomuutos. Ogren otti Poutiaisen paikan pienen vamman takia ja Bermudes loukkaantui peliaikana. Niin mikä on näiden miesten pelikunto tällä hetkellä? Selviää nyt sitten viikon aikana, että Brian joka tapauksessa on pitempään sivussa, mutta Poutiainen ei harjoitellut tänään ja Multanen ei harjoitellut tänään, että kyllä sieltä niin kuin kolhuja tuli. Se, että kuka heistä toipuu sitten sunnuntaille, niin aika näyttää sitten, mutta ei me ruveta niin kuin mitään riskejä ottaa eikä hätäillä, että kuntoutetaan rauhassa ja katsotaan sitten, että miehet hyppää kehiin, kun on kaikki valmiina. Tosiaan kotiavaus tulevana sunnuntaina, kun sarja nousee AC Kajaani saapuu vieraaksi. Minkälaista peliä odotat ja minkälainen vastustaja on kyseessä? No kyllä tietenkin tulee kova peli, niin kuin tässä sarjassa voi kuvitella, että kaikki pelit, että on tosi tasainen sarja. AC Kajaani on erittäin vaarallinen, varsinkin nyt tässä sarjan alussa. Ja niin kun katsoo heidän kokoonpanoa, niin siellä on kyllä todella vahva keskisektori, että jos mietitään toppari Fenitsiosta lähti Ramirez keskikentällä, sitten Härkä Ibiomi keulassa ja sitten molemmilla laidoilla on juoksukoneita, vähän jopa samantyylinen joukkue ehkä kuin Jaro, ehkä pelaa vielä aggressiivisemmin, ehkä vielä rohkeammin jopa kuin Jaro, että tulee varmasti kova ottelu. Ja minkälainen KPV nähdään tuossa kotiavauksessa? No me pyritään tietenkin itse jatkamaan tuosta Pietarsaaresta, että pyritään niin kuin joka peliin kehittämään sitä omaa tekemistä. Ja niin kuin monen kertaan on sanottu, niin tässä sarjassa tulee olemaan vahvolla sellainen joukko, joka pystyy sitä peliä kehittämään tämän kauden aikana. Ja kyllä meidän tavoite on, että me oltaisiin silloin, kun se viimeinen kolmannes lähtee, niin silloin oltaisiin semmoisessa muotissaan, niin kuin me koskaan pystytään olemaan, vaan että nyt vaan niin kuin taas askel kerrallaan koitetaan panna palasia kohilleen ja tietenkin nyt sunnuntai on sit pisteistä pelataan, mutta toisaalta myös pyritään kehittämään sitä meidän peliä, että saataisiin se entistä monipuolisemmaksi. Kyllä, kiitos haastattelusta ja otetaan tähän sitten pelaajista Kalle Multanen. Kiitoksia. Tosiaan valmentajakaa analysoitiin viime vieraspelejä, niin mitkä fiilikset pelaajalta jäi? Ainakin maalinteko näytti maistuvan 2 maalilla. Joo, totta kai se maistuu aina. Saisi tehdä enemmänkin tietysti, mutta tosi hyvät fiilikset. Oli kiva saada eka voitto ja etenkin derbystä, niin siitä on kiva jatkaa eteenpäin. Miten joukkue ja kaupunki vaikuttaa? Oletko jo sopeutunut tänne ja mitä tämä Kokkolan metropoli maistuu? No kyllä Viialan poika vähän on ihmeissään, on liikennevaloa ja kaikkea sellaista ison kaupungin juttua, mutta hyvin on sopeutunut kaupunkiin ja etenkin joukkueeseen. Vähän erilaista esimerkiksi mitä mulla oli viime vuonna, nyt on paljon suurin piirtein samanikäisiä jätkiä joukkueessa ja näin, niin se pieni plussa siihen ja mukavia poikia muutenkin. Kotiavaus tällä viikolla. Millä fiiliksellä tuohon ottelu? Kiva päästä pelaamaan eka himamatsi nyt pari vieraissa, niin kyllä se on kiva lähteä pelaamaan kotona. Minkälainen Kalle Multanen nähdään kotiyleisön edessä? Tuleeko hattutemppu? Toivottavasti, mutta varmaan samanlainen kuin
muutenkin, että totta kai yritän tehdä mahdollisimman paljon maaleja, että auttaa meitä voittaa. Kyllä, kiitos haastattelusta ja tosiaan sunnuntaina äitienpäivän kunniaksi Sankon joukoin Santahakaan katsomaan viihdyttävää jalkapalloa, eli KPV vastaan AC Kajaani kello 18.30. Kiitos seurasta.